Nakkilan Kukkaskoski. Täällä on muinainen luontopolku joskus luikerrellut ja se on suunnitelmissa herättää henkiin. Olen ehkä vanhaa pohjaa kulkenut, vai onko tämä reitti muinaiselle myllylle, joka runkoineen majailee nykyään Nakkilan Hormistossa. Tietää, että voi kertoa missä voi ihailla, jos näin on. Mutta täältä löytyi isoja kiviä. Tuolla selvästi virtausta kiihdyttäviä vinokiviä ja tällä puolella saman tyylistä kivijuttua. Luonto on peittänyt alleen paljon tässä, mutta täällä alla voi olla kaikkea historiallista. No eikä tässä kaikki, mutta täältä löytyi latikkarautaa, ehkä rungon sidontarautoja, kivireikä sekä ison kiveen porattu harjatereksen pätkä, joka on katkaistu tuosta. Ehkä se tässä on ollut se myllyrunko. Tulkaa tänne. Hieno paikka jo ennen luontopolkuakin.